Moikka! Mä valitsin kohteeksi Euran kunnan kulttuuripalveluiden ja paikallisten eläkeläisyhdistysten järjestämän senioreiden kesäpäivän. Pientä taukojumppaa yhden kappaleen verran ja tämä kohde sen takia, koska työksenikin liikun niiden senioreiden kanssa. Se on todella mukavaa puuhaa ja ilo piristää heitä aina. Meillä on kunnassa otettu tällainen Eura sydämessä teema. Yksi Eura sydämessä lähettiläs on hyvin monia eurolaisia työkseen liikuttava Monakoski Euran urheilutalolta ja ole hyvä Mona. Nyt teillä on vähän tilaa, mutta teette sen verran kun pystytte. Ja te jumppaatte sitten siellä seisoalta, eiks niin? Kaikki töihin ja mä valittin kappaleen, jonka nimi on Yksi sydän. Lähdetään pyörittämään käsiä, ranteet pyörii.